Tutkimme hetkisen koraniluennan jaksoa 11 Anas Hazarin ja Jaakko Hämeenanttilan kanssa. Mitä haluaisitte todeta tästä jaksosta, jossa siirrymme naisten suurasta suuraan 5 pöydän suuraan? Olkaa hyvä. Naisten suurassa, niin tässä jakson alussa niin ensimmäinen jäi Jumala erakasta sitä, että tuodaan julki pahaa puhetta, paitsi hän, joka on saanut vahinkoa osakseen tai vääryyttä osakseen. Niin, eli tämä on tärkeä tämmöinen moraalinen käsite ja lainopillinen käsite. Se, että joku juoruu tai puhuu pahaa toisesta tai mainitsee, että mitä paha on sattunut, niin siitä ei kehoteta puhumaan. Paitsi siinä tapauksessa, jos olet itse ollut vääryyden kohteena, jolloin sinun pitää hakea tuomarilta tuomio, sinun pitää hakea oikeutta itsellesi, niin sinä olet oikeutettu sitten tuomaan tällaista paha sanaa. Niin tämä liittyy siihen tuomion tai oikeudenkäynteihin ja oikeuden saamiseen. Niin tämä on tärkeä osa, että muuten paha ei pidä puhua eikä sanoa eikä ajatellakaan, vaan pitää pyrkiä siihen kaikkein hyvään. Ja tässä myös toisena asiana, mikä haluaisin tuoda esiin, on tämä ihmeiden tuominen. Niin profeetat kautta historia ovat tuoneet ihmeitä. Ja myös tässäkin profeetan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kohdalla, niin hänkin profeetta ei koskaan voi tuoda omasta tahdostaan näitä ihmeitä. Vaikka joku pyytää ihmeen, niin se ei ole itse profeetta, joka määrää, että joo, okei, mä tuon teille tämän ihmeen, vaan jos Jumala määrää, että saa tämän ihmeen, niin sitten se ihme tulee. Ja syynä on siihen, että jos kun kerran ihme tulee, niin se tarkoittaa, että pitää alistua siihen sen jälkeen. Että jos joku ei usko, niin hän on sitten mahdollisesti tuhottavaa. Niin Jumala saattaa tuhota sitä kansaa, kuten aikaisemmissa kansoissa on tapahtunut. Niin sen takia jotkut jättivät tämän vaatimuksensa, kun he saivat sitten varoituksen, että mikä seuraamuksena on, ja sitten tyytyivät ihmisiin, jotka he olivat saaneet. Mä nostaisin siitä vielä samasta suuresta esille, ihan suuren loppupuolella puhutaan Jeesuksesta, ja siinä nousee esille ehkä kai ensimmäistä kertaa tämän luennan aikana tuo käsitys siitä, että islamin mukaan Jeesusta ei ristiinnaulittu. Eli se on hyvin vaikeasti ymmärrettävä kohta, sanotaan, että heistä, juutalaisista, vain näytti siltä. Ja tästä on hyvin laaja teologinen keskustelu, että mitä tuo tarkoittaa, mutta se pääasia on se, että Jeesusta ei siis ristiinnaulittu. Hänet korotettiin taivaaseen elävänä. Voisiko huvittaa, kun vielä näkee maaseudulla ajellessa, näkee sellaisia kylttejä ladon seinillä, että Jeesus elää, niin se on hyvin islamilainen iskulause, koska nimenomaan islamilaisen käsityksen mukaan Jeesus elää sillä tavalla, että hän elää tätä maallista elämäänsä edelleen, tosin taivaaseen korotettuna, että hän ei koskaan kuollut. Ja vaikka sitä ei Koranissa aivan yksiselitteisesti sanota, siitä on Koranin yksi jae hyvin, hyvin monitulkintainen, mutta että siitä on tullut sitten kuitenkin se käsitys, että Jeesus kyllä kuolee sitten lopun aikojen aikana, että hän palaa takaisin maailmaan, käy jotain tiettyjä eskatologisia taisteluita, on mukana vastustamassa pahaa viimeisinä päivinä, mutta sitten hän kuolee ja sieltä hän on kuitenkin tavallinen ihminen, hän on kuolevainen niin kuin mekin, mutta ei vielä toistaiseksi ole kuollut. Mutta kuka oli ristillä Jeesuksen tilalla? No siitähän on erittäin monta tulkintaa, eli yksi tulkinta on se, että siellä oli esimerkiksi häntä vainonneen ylipapin palvelija, joka muutettiin Jeesuksen hahmoon ja sitten ristiinnaulittiin niin kuin vääränä. Ihmisistä on myöskin käsitys, että se oli yksi Jeesuksen oppilaista, joka tarjoutui tähän, niin hänetkin toki muutettiin Jeesuksen hahmoon. Ja todellakin, niin kuin tuossa vieressäni Anas Hazar ensin kohautti käsiä ja levitti käsiään, että ken tietää, eli käsityksiä on monia. Jumala tietää tarkemmin, mikä tämä shubbi hälehon tarkoittaa, että näytettiin heille kuin olisi hän. Kuitenkin on yksi kohta Koranissa, missä meillä puhuu suoraan Jeesukselle, inni mutuva fika, eli tulen ottamaan sinua vastaan. Ja wafa
on puhutaan kuolemasta, eli että sielun ottamisesta. Eli jotkut tieteilijät sanovat, että ei ole noussut elävänä, vaan kuitenkin kyllä otti häntä kuolleina ylös. Niin siinä myös on yksi tämmöinen myös oppineiden välillä vähän tulkinnan varaa, että nousiko heti elävänä sinne vai ottiko millä tavalla, niin siitä ei ole täyttä varmuutta, että miten ja sitten toki, miten se on. Jos mennään erikoisuuksiin, niin sieltä sunnalaisuuden ulkopuolelta löytyy sitten eräs islamilainen haara, joka katsoi, että Jeesus vaihsi Intiaan ja eli ja opetti siellä ja kuoli sitten aikoinaan siellä on haudattuna Srinagarissa. Että jos joku haluaa käydä Jeesuksen haudalla, niin semmoinen yksi kappale niistä löytyy Srinagarista, mutta se ei sitten todellakaan ole sunnalainen käsitys. Näin matalien korkojen aikakaudella huomioon kiinnittyy siihen, että jälleen, kuten olette aikaisemminkin todenneet, tässä toistuu tämä kielto koron ottamisesta. Mutta mennäksemme eteenpäin, niin kysyn näkemystänne johdannoksi pöydän suuraan, johon siirrymme tässä kommentointiosuudessa. Mitä tästä pöydän suurasta haluaisitte todeta tässä vaiheessa? No, siinä alussa on sitten hyvin tärkeä nämä ruokasäädökset, eli siinä määritellään tärkeimmät asiat jakeessa kolme, joten syöminen muslimeilta on kielletty. Osittain ne ovat sellaisia, jotka ovat hyvin niin kuin meillekin itsestäänselviä, niin kuin itsestään kuolleet eläimet, raadot. Se on toki selvää, että se on myöskin meille hyvin vierasta erilaiset niin kuin onnettomuuksissa kuolleet puskemalla, kuolleet ja niin edelleen eläimet, että ne on se yleisiä. Sekä sitten tietysti nämä, mitkä on niin kuin ehkä yleisimmin tunnettuja islamista, että sianlihan syönti on kielletty ihan jo Koranin auktoriteetilla, veri. Veriruuat on kielletty ja Koranin auktoriteetilla ja sitten ei tässä kohtaa, mutta aikaisemmin on tietysti mainittu se alkoholi, viini, joka on näitä peruskiellettyjä asioita. Ja tämä on varmasti se kaikkein niin kuin tärkeimmät ja selkeimmät asiat, että kun kutsuu muslimi ystävän luokseen kotiinsa, niin kinkku voi leipä ja lasi viiniä ei ole ehkä välttämättä se paras tarjoilu, että sitä kannattaa ehkä vähän välttää. Tärkeänä aloituksena myös ne ensimmäiset sanat siinä suurassa on uskovaiset, täyttäkää tai pitäkää kiinni sopimuksista. Ja tämä sopimusten ylläpito on tärkeä asia, tärkeä velvollisuus. Niin olkoot ne valtionväliset, olkoot ne kaupalliset, olkoot ne kahden väliset, niin kaikki nämä sopimukset pitää kiinni. Ja heti sen jälkeen myös tulee kehotus oikeudenmukaisuuteen. Että vaikka joku on estänyt teitä, tässä viitataan siihen mekkalaisiin, jotka estivät menemään Mekkaan pyhin vaeltamaan, niin että tämä ei tarkoita, että olisi oikeudenmukaisia heidänkään. Eli vaikka joku on sinun vihollinen, niin sinun pitää silti olla oikeudenmukainen ja pitää vaan tehdä työtä hyvän puolesta eikä pahan puolesta. Nämä on tärkeitä käsitteitä niin, että ei tehdä paha toisille. Pidetään kiinni sopimuksista, pidetään oikeudenmukaisuudesta vaikka vihollisen kanssa. Ja tässä myös, jos palataan tähän ruoka-asiaan, niin siinä on tärkeä kohta, että asetetaan taas kirjan kanssa, ne jotka ovat saaneet kirjan, niin heitä erityisasemaan, että heidän ruoka on myös teille sallittu. Eli heidän teurastamat eläimet ovat teille sallittuja, niin kun tietenkin ovat sallittuja eläimiä alun perin, että ei tarkoita, että sika tulee sallituksi sitä kautta, vaan että yleensä he ovat saaneet samia määräyksiä kuin tekin. Ja näin ollen, jos niin heidän tarjoama ruoka, heidän teurastama ruoka on teillekin sallittua. Ja tämä asetetaan eri asemaan kuin pakanallisten teurastamaan, että silloin sitä ei voi syödä, vaan kirjan kansan ainoastaan teurastamat eläimet on syötäviä. Niin. Jaakko äsken mainitsi siitä, että lasipunaviiniä ja kinkuvoileipä olisi huono idea, mutta miten meidän pitäisi suhtautua naudanlihapihviin? Joo, niin kuin sanoin, että jos se, joka on sitä teurastanut, on kristitty, niin se on sallittu. Niin, että sillä ei ole mitään. Paljon nykyisin, jos katsotaan, mitä Australiasta tuodaan
moniin maihin, niin se teurastetaan ihan islamilaisten sääntöjen mukaan, vaikka se, joka on pitänyt veistä, on kristitty. Niin, eli kaikki nämä ovat sallittuja tämän säännön mukaan. Ja tässä myös viitataan myös samassa yhteydessä myös naisiin, eli avioliittoon myös kirjan kansan naisten kanssa. Eli heillekin on sama tärkeä asema, että naisiin, jotka eivät usko Jumalaa, niin heihin ei saa avioitua, mutta taas kirjan kansan kanssa, olevista naisista kanssa, niin heidän kanssa voi mennä naimisiin. Heillä on myös erityinen asema tässäkin suhteessa. Hyvä, kiitoksia. Jumala ei rakasta kovaan ääneen pahan puhumista, paitsi jos jollekulle on tehty vääryyttä. Jumala on kuuleva, tietävä. Jos teette hyvää julkisesti tai salassa, tai annatte vääryyden anteeksi, on myös Jumala anteeksi antava, voimallinen. Ne, jotka eivät usko Jumalaan ja hänen lähettiläisiinsä, vaan haluavat tehdä eron Jumalan ja hänen lähettiläidensä välillä sanoen, me uskomme osan, mutta hylkäämme lopun. Ja jotka haluavat valita tien uskon ja epäuskon väliltä, ovat todellakin uskottomia, ja uskottomille me olemme valmistaneet nöyryyttävän rangaistuksen. Niille, jotka uskovat Jumalaan ja hänen lähettiläisiinsä, eivätkä erottele lähettiläitä, Jumala antaa heidän palkkansa. Jumala on anteeksi antava, armelias. Kirjan ihmiset pyytävät, että lähettäisit heille kirjan taivaasta. Moosekselta he pyysivät vielä enemmän sanoessaan, anna meidän nähdä Jumala omin silmin. Salama iski heihin heidän vääryytensä tähden. Sitten he ottivat fasikan palvottavakseen, vaikka olivat saaneet selkeät todisteet. Tämänkin me annoimme heille anteeksi ja soimme Moosekselle selkeän valtuutuksen. Me kohotimme vuoren heidän ylleen heidän liittonsa vahvistukseksi ja sanoimme, käykää kumartaen sisälle portista. Me sanoimme myös, älkää rikkoko sapattia, ja teimme lujan liiton heidän kanssaan. Me olemme kieltäneet heiltä joitain ruokia, koska he rikkoivat sopimuksensa, eivätkä uskoneet Jumalan merkkeihin. He tappoivat profeettoja ilman oikeutusta ja sanoivat, sydämemme on ympärileikkaamaton. Jumala on sen sinetöinyt heidän epäuskonsa takia, eivät he usko kuin vähän. He eivät uskoneet, vaan puhuivat Mariasta hirveitä valheita ja sanoivat, me tapoimme Messiaan, Jeesuksen, Marian pojan, Jumalan lähettilään. Mutta eivät he surmanneet, eivätkä ristiinnaulinneet häntä, heistä vain näytti siltä. Ne, jotka kiistelevät Jeesuksesta, eivät tiedä varmasti, eikä heillä ole tietoa hänestä, vaan he vain arvailevat. Eivät he tosiaan häntä tappaneet, vaan Jumala korotti hänet luokseen. Jumala on mahtava, viisas. Kaikki kirjan ihmiset vielä uskovat Jeesukseen ennen hänen kuolemaansa, ja ylösnousemuksen päivänä Jeesus todistaa heitä vastaan. Koska juutalaiset tekivät vääryyttä ja estivät ihmisiä kulkemasta Jumalan tiellä, me kielsimme heiltä hyviä ruokia, jotka olivat olleet heille sallittuja, ja myös koska he ottivat korkoa, vaikka heitä oli siitä kielletty, ja kuluttivat toisten omaisuutta turhuuteen. Uskottomille me olemme valmistaneet tuskallisen rangaistuksen. Mutta niille heistä, joilla on vankka tieto, ja niille, jotka uskovat siihen, mitä sinulle on lähetetty ja mitä ennen sinua on lähetetty, ja jotka pitävät rukouksensa, antavat alvuja ja uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään, me annamme suuren palkan. Me olemme antaneet sinulle ilmoituksen niin kuin Noalle ja muille profeetoille hänen jälkeensä. Me olemme antaneet ilmoituksen Abrahamille, Ismaelille, Iisakille, Jaakobille, sukukunnille, Jeesukselle, Jobille, Joonalle, Aaronille ja Salomolle ja Daavidille me annoimme psalttarin. Samoin annoimme ilmoituksen muille lähettiläille, joista olemme aiemmin kertoneet sinulle ja toisille, joista emme ole sinulle kertoneet. Moosekselle Jumala puhui suoraan. Me annoimme ilmoituksen lähettiläille, jotka tulivat tuomaan ilosanomaa ja varoittamaan, jotta ihmiset eivät näiden lähettiläiden jälkeen voisi vedota tietämättömyyteensä. Jumala on mahtava, viisas.
Jumala todistaa sen, mitä sinulle on lähetetty. Hän on lähettänyt sen tiedossaan. Samoin todistavat enkelit, mutta Jumala on yksinkin riittävä todistaja. Ne, jotka eivät usko, vaan estävät toisiakin kulkemasta Jumalan tiellä, ovat eksyneet kauas. Niille, jotka eivät usko, vaan tekevät väärin, Jumala ei anna anteeksi, eikä johdata heitä oikealle tielle, vaan helvettiin vievälle tielle. Sinne he joutuvat ikiajoiksi. Tämä on Jumalalle helppoa. Ihmiset, lähettiläs on tuonut teille totuuden teidän Herraltanne. Uskokaa siis siihen, sillä se on teille parasta. Mutta vaikka ette uskoisikaan, kuuluu Jumalalle kaikki, mitä on taivaassa ja maassa. Jumala on tietävä, viisas. Te, joilla on kirja, älkää liioitelko uskossanne, älkääkä puhuko Jumalasta muuta kuin totta. Messias, Jeesus, Marian poika, oli Jumalan lähettiläs ja hänen sanansa, jonka hän antoi Marialle, ja henki hänen luotansa. Uskokaa Jumalaan ja hänen lähettiläisiinsä, älkääkä sanoko, heitä on kolme. Lopettakaa, se on teille parasta. Jumala on yksi Jumala, ylistys hänelle. Hänelläkö olisi lapsia? Hänelle kuuluu kaikki, mitä on taivaassa ja maassa. Jumala on riittävä edusmies. Ei Messias eivätkä Jumalaa lähellä olevat enkelit ole liian ylpeitä ollakseen hänen palvelijoitaan. Joka on liian ylpeä ollakseen hänen palvelijansa ja pöyhkeilee, tietäköön, että hän kokoaa kaikki luokseen. Niille, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, hän antaa heidän palkkansa täytenä ja vielä lisää armostaan, mutta niitä, jotka ovat ylpeitä ja pöyhkeilevät, hän rankaisee tuskallisella rangaistuksella, eivätkä he löydä Jumalan sijasta muuta suojelijaa tai auttajaa. Ihmiset, teille on tullut todistus Herraltanne, ja me olemme lähettäneet teille selkeän valon. Niiden, jotka uskovat Jumalaan ja turvaavat häneen, hän antaa käydä sisälle armoonsa ja suosioonsa ja johdattaa heidät oikealle tielle. He pyytävät sinulta ratkaisua. Sano, Jumala antaa teille sivuperintää koskevan ratkaisun. Jos mies, jolla ei ole lasta, kuolee, ja hänellä on sisar, kuuluu tälle puolet siitä, mitä hän jättää, ja samoin mies perii sisarensa, jos tällä ei ole lapsia. Jos sisaria on kaksi, heille kuuluu kaksi kolmasosaa siitä, minkä heidän veljensä jättää, mutta jos hänellä on sisaruksia, sekä mies että naispuolisia, kuuluu miehelle sama osuus kuin kahdelle naiselle. Jumala tekee teille säädöksensä selviksi, jotta te ette eksyisi. Jumala on kaikki tietävä. 5. Pöydän suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Uskovaiset, täyttäkää sopimuksenne. Teille ovat sallittuja kaikki muut riistaeläimet, paitsi ne, jotka teiltä erityisesti kielletään. Älkää kuitenkaan metsästäkö pyhiinvaelluksen aikana. Jumala säätää, mitä tahtoo. Uskovaiset, kunnioittakaa Jumalan pyhiä paikkoja, rauhoitettua kuukautta, uhrilahjoja ja uhrieläimiä ja niitä, jotka kulkevat kohti suojeltua temppeliä tavoitellen Herransa suosiota ja mieltymystä. Kun olette päättäneet pyhiinvaelluksen, metsästäkää taas vapaasti. Älköön viha niitä kohtaan, jotka estivät teitä tekemästä pyhiinvaellusta suojeltuun moskeijaan, saako teitä tekemään väärin. Auttakaa toisianne hurskauteen ja Jumalan pelkoon, älkää syntiin ja rikoksiin. Pelätkää Jumalaa. Hän on ankara rankaisemaan. Teiltä on kielletty itsestään kuolleet eläimet, veri, sianliha, kaikki mikä on uhrattu muun kuin Jumalan nimeen, kuristetut, nuijitut, putoamalla tai puskemalla kuolleet eläimet. Liha, josta villieläimet ovat syöneet, paitsi jos olette sen puhdistaneet. Ja eläimet, jotka on teurastettu uhrikiville tai arvottu nuolilla. Tämä on syntiä.
Uskottomat ovat tänään menettäneet toivonsa saada teidän uskontonne tuhotuksi. Älkää pelätkö heitä, vaan pelätkää minua. Tänään olen tehnyt teidän uskontonne täydelliseksi, saattanut armoni täydelliseksi ja valinnut islamin teidän uskonnoksenne. Mutta jonka on pakko rikkoa näitä säädöksiä nälänhädässä ja ilman, että hän haluaa tehdä syntiä. Tietäköön, että Jumala on anteeksi antava, armelias. He kysyvät sinulta, mikä on heille sallittua. Sano, teille ovat sallittuja kaikki hyvät ruuat. Kun koulutatte metsästyseläimiä niin kuin Jumala on teille opettanut, syökää sitä, mitä ne teille pyydystävät, mutta lausukaa saaliinne yli Jumalan nimi. Pelätkää Jumalaa, sillä hän on nopea pitämään tiliä. Tänään teille on sallittu kaikki hyvät ruuat. Niiden ruuat, jotka ovat saaneet kirjan, ovat teille sallittuja ja teidän ruokanne ovat heille sallittuja. Teidän on sallittua ottaa vaimoiksenne siveitä uskovaisia ja myös siveitä naisia niiden joukosta, joille on annettu kirja ennen teitä. Teidän on sallittua antaa heille heidän palkkansa, mutta olkaa siveitä. Älkää tehkö huorin, älkääkä ottako rakastajattaria. Joka kieltää uskonsa, sen teot ovat menneet hukkaan ja tuon puoleisessa hän joutuu perikatoon. Uskovaiset, kun ryhdytte rukoilemaan, peskää kasvonne ja kätenne kynärpäihin asti ja pyyhkikää päänne sekä jalat nilkkoihin asti ja jos olette likaisia, puhdistautukaa. Jos olette sairaana tai matkalla, tulette tarpeiltanne tai olette olleet vaimonne kanssa ettekä löydä vettä, etsikää puhdasta hiekkaa ja pyyhkikää sillä kasvonne ja kätenne. Ei Jumala tahdo aiheuttaa teille vaivaa, vaan hän tahtoo puhdistaa teidät ja tehdä armonsa teille täydelliseksi, jotta te olisitte kiitollisia. Muistelkaa Jumalan teille osoittamaa armoa ja liittoa, jonka hän on tehnyt teidän kanssanne, kun te sanoitte, me kuulemme ja tottelemme. Pelätkää Jumalaa, sillä hän tietää, mitä teillä on mielessänne. Uskovaiset, olkaa Jumalan edessä rehellisiä todistajia, älköönkä inho joitain ihmisiä kohtaan saako teitä olemaan epärehellisiä. Olkaa rehellisiä, se on lähimpänä hurskautta. Pelätkää Jumalaa, sillä hän tietää, mitä te teette. Jumala lupaa niille, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, että heitä odottaa anteeksianto ja suuri palkka. Mutta ne, jotka kieltävät ja väittävät merkkejämme valheeksi, joutuvat tuleen. Uskovaiset, muistakaa Jumalan teille osoittamaa armoa, kun jotkut halusivat käydä teihin käsiksi, mutta hän esti heidän aikeensa. Pelätkää Jumalaa. Uskovaiset, luottakoot Jumalaan. Jumala teki liiton israelilaisten kanssa, ja me nostimme heidän joukostaan 12 johtajaa. Jumala sanoi, minä olen teidän kanssanne. Jos te pidätte rukouksenne, annatte almuja, uskotte lähettiläisiini ja autatte heitä sekä annatte Jumalalle kauniin lainan. Minä pyyhin teiltä pois teidän syntinne ja annan teidän käydä sisään puutarhoihin, joiden notkelmissa virtaa puroja. Mutta joka teistä tämän jälkeen kieltää, on eksynyt tasaiselta tieltä. Mutta koska he rikkoivat liittonsa, me kirosimme heidät ja kovetimme heidän sydämensä niin, että he vääntelevät sanoja paikoiltaan. He ovat unohtaneet osan siitä, mistä heitä varoitettiin. Sinä saat nähdä useimpien heistä lakkaamatta pettävän, mutta anna heille anteeksi ja ole heille laupias, sillä Jumala rakastaa hyväntekijöitä. Me olemme tehneet liiton myös niiden kanssa, jotka sanovat, olemme kristittyjä. He kuitenkin unohtivat osan siitä, mistä heitä varoitettiin, ja me yllytimme heitä keskenään vainoon ja vihaan, joka kestää ylösnousemuksen päivään asti. Mutta sitten Jumala kertoo heille, mitä he ovat tehneet. Te, joilla on kirja. Lähettiläämme on tullut selvittämään teille suuren osan siitä, mitä te kirjasta olette kätkeneet, mutta myös pyyhkimään paljon pois. Teille on tullut Jumalalta valo ja selkeä kirja.
Jumala johdattaa sillä rauhan tielle ne, jotka tavoittelevat hänen mieltymystään, ja vie heidät luvallaan pimeydestä valoon ja johdattaa heidät oikealle tielle. Ne ovat luopuneet uskosta, jotka sanovat, Messias, Marian poika, on Jumala. Sano, kuka voisi vastustaa Jumalaa, jos hän päättäisi tuhota Messiaan, Marian pojan, hänen äitinsä ja kaikki, joita maa päällään kantaa? Jumalalle kuuluu taivaan ja maan ja kaiken niiden välissä olevan valtius. Hän luo mitä tahtoo, ja hän on kaikkivaltias. Juutalaiset ja kristityt sanovat, me olemme Jumalan lapsia ja hän rakastaa meitä. Sano, miksi hän sitten rankaisee teitä teidän synneistänne? Ei, te olette vain ihmisiä, jotka hän on luonut. Hän antaa anteeksi kenelle tahtoo ja rankaisee ketä tahtoo. Jumalalle kuuluu taivaan ja maan ja kaiken niiden välissä olevan valtius ja hänen luokseen on kaikkien palattava. Te, joilla on kirja. Lähettiläämme on tullut luoksenne pitkän lähettiläättömän ajan jälkeen tekemään teille sanomani selväksi, ette te voisi sanoa. Eihän kukaan tullut tuomaan meille ilosanomaa ja varoitusta. Nyt te olette saaneet ilosanoman ja varoituksen. Jumala on kaikkivaltias. Mooses sanoi kansalleen. Kansani, muistakaa Jumalan teille osoittamaa armoa, kun hän asetti keskuuteenne profeettoja, teki teistä kuninkaita ja antoi teille sellaista, mitä hän ei ole antanut kenellekään muulle. Kansani, käykää pyhään maahan, jonka Jumala on säätänyt teille. Älkääkä kääntykö pois, ettette joutuisi perikatoon. He vastasivat. Mooses, siellä hän asuu vahvoja kansoja. Me emme mene sinne ennen kuin he ovat lähteneet pois, mutta jos he lähtevät, me käymme sinne. Silloin kaksi Jumalaa pelkäävää miestä, joille Jumala oli antanut suosionsa, sanoi. Käykää heidän luokseen portista, niin voitatte. Luottakaa Jumalaan, jos olette uskovia. He sanoivat. Mooses, me emme käy sinne niin kauan kuin he ovat siellä. Menkää sinä ja herrasi ja taistelkaa, mutta me odotamme täällä. Mooses sanoi. Herrani, minulla ei ole valtaa kuin itseeni ja veljeeni. Ratkaise meidän ja syntisen kansamme kiista. Jumala vastasi. Se maa on teiltä kielletty 40 vuoden ajan ja te saatte harhailla ympäriinsä. Älä menetä toivoasi syntisten ihmisten tähden.